Nyt on komeata lihaa. Hei Kirsi, mitä tää oikein on noin hienoa? Tää on trendipihvi. Tässä on Black Anguksen niskapihviä. Tehtäisikö semmoista oikein kunnon äijäpihvi? Mä oon tehnyt täällä tämmöisessä piippusytyttimessä hyvän hiiloksen. Mulla on täällä kookosbriketti, joka palaa semmoisen 4 tuntia tasaisella hiiloksella, eli paljon paremmin kuin lehtipuuhiili. Tässä sytyttimessä 2 sytytyspalaa alle, me ollaan saatu erittäin hyvä hiilos, noin puoli tuntia, ja niin kuin näkyy, niin se hehkuu siellä todella kuumana. Me kipataan nää nyt tänne, nyt vähän varokkaa tulee kuumaa, niin kipataan ne tänne keskelle grilliä hyvään kasaan. Ja ritilän päällä meillä on tämmönen paistolevy, jossa meillä on olemassa tämmöset valurotaritilkkö. Me saadaan erittäin hieno kuvio pihviin ja hetkeksi jätetään grilli lämpimään niin, että pöpöt kuolee, saadaan lämpenee sen verran ja hetken päästä ruvetaan tekemään siinä sitten loistavia pihviä. Niin Kirsi, kerros nyt mitä osaa naurasta tää Black Angus on, koska se on monelle nimenä varmaan hieman vieraan. Se on naudan niskaa, josta saadaan erittäin murea pihvi, kun työstetään se vuorokautta aikaisemmin. Toiset pihvit mä olen laittanut eilen appelsiinimehuun, on ollut siellä muhimassa. Ja toiset pihvit mä olen maustanut suolaan ja pippurilla. Laitetaan sitten lihaa grilliin. Sulkitaanko vähän sitä paistospreitä, niin saadaan siihen vähän tarttumaan pinta. Voisi tää näyttää, että kuivaa tähän, niin ei se todellisuudessa... Tässä oli sitä suolaa ja pippuria ja Joo. tässä oli sitä appelsiinia ja Appelsiinimehu. Ja niin kuin näettiin, kaikki noi lihassyyt on jo auki, se on jo äärimmäisen mureeta. Miltähän tää nyt näyttää? älä Jukka avaa vielä. Aha, Pidetään pikkasen matkaa siellä maut vielä sisällä. Ei turhaa availla kantta liikaa. Liha maustuu tuolla grillauksen aromeilla hyvin. Annetaan ihan rauhassa sen kypsyä hetki. Ja siinä vaiheessa vasta kun lihasneste on pikkasen pinnassa, silloin käännetään ja kertakääntö, ei yhtään enempää. No Jukka, nyt voidaan avata. no niin, hienoa, nyt päästään kääntämään. Ja täällä on oikein kunnon pinnat alkaa näkymään. Kyllä. Ja huomaa nyt, ei se ole yhtään siinä ritilässä kiinni, niin kuin aina sanotaan, Ei että ole. paloa tarttuu kiinni. Hienoa tuommoista Ei. paiston jälkeen Joo. ristikkoa. Upeeta tulee. Taas kansi kiinni. Eikä kurkita kesken kaiken. Nyt näyttää valmiilta. Tarkistetaan Kato, vielä lämpötila. mittarilla täältä. 57 astetta. Tosi hyvä Aika medium. tarkka medium. Mediumi. Kyllä. Eiköhän laiteta Ei muuta lautaselle. kuin ja- lautaselle vaan sitten. Nyt olisi sitten jälkiruokan aika. Tehdään tämmönen kunkkujen kuningatar marja fondue grillissä. Mulla on tässä tuoreita marjoja, rapuunaa ja sitten mä laitan hunajaa. Mitä sä siihen nyt laitat? Nyt mä laitan tänne valkoista suklaata. Tää on sit se, mihin dipataan noit marjoja. Ja kun nämä sulaa tuolla grillissä, niin sitten tää ihana jälkiruoka on valmista. Mä sanoisin, että se on siellä nyt ollut pari minuuttia, niin se riittää tähän ja se on näyttäisi varmaan aika hyvältä. Suklaa on sulanut, marjat rupeaa olemaan pikkuhiljaa pehmenneitä. Eiköhän me oteta se sieltä käyttöön. Ja Aika hienon näköinen. Aika hyvä. Mä lähdetään syömään nyt nää äijäpihvit. Mä valitsen tää upean marja suklaa jutun itselleni. Nähdään taas grillikunkuissa. Moi! Moi!